Tossa on vanttia kamera. Ei ota pääkattoa. Ei kyllä kyllä noin kuin No nyt on hyvä päivä. 52,5. Tämä on yllätys vielä. 11,5 vuotta vanha ennätys pantiin sun keilahallin omistajalla, ja siellä pidetään kisoja, niin se on aina siellä vähän. Nyt on kiva mennä sinne. Rikoi sen nyt sen sun rekordi. Vittu se lähti kuin raketti. Hei. Okay,